Harvinaissairaudet ovat harvinaisia, mutta koska näitä sairauksia on paljon, niitä sairastaviakin on paljon. Suomessa harvinaissairauksia sairastaa kaikkiaan noin 400 000 ihmistä. Harvinaisten sairauksien tunnistaminen voi olla ammattilaisillekin vaikeaa. Kyllä jouduin kiertämään usealla lääkärillä ja itse asiassa useamman poliklinikan läpi. Se vei semmoisen 7 vuotta siitä, kun oireet alkoi pahenemaan, mutta tosiasiassa vähän alta 24 vuotta. Että mulla oli oireita jo ihan sieltä vauva-iästä lähtien. Niitä ei vaan silloin ajateltu oireina, vaan mä vaan olin sitten semmoinen vähän kummallinen lapsi. Ja mikä tässä prosessissa oli hankalaa, oli se, että kun mitään ei löytynyt, niin aina yleensä siitä seurasi uloskirjaus sieltä poliklinikalta. Eli mua ei lähetetty eteenpäin mihinkään, vaan sanottiin, että mitään vikaa ei ole. Ja tämä johti sitten siihen, että se piti itse tehdä se jälkiselvittely, eli mitä se sitten voisi olla, mihin tästä eteenpäin. Ja vei hirveästi aikaa aina lähteä sieltä terveyskeskuksen kautta, saada sieltä se lähete, mikä ei aina ollut todellakaan helppoa, ja sitten odottaa sitä aikaa, että sinne erikoissairaanhoitoon ei niin vaan kävellä. Ja toinen, mikä oli todella raskasta tässä 7 vuodessa, oli se, että kun mitään ei löytynyt, niin sehän oli lääkäreille suuri ilonaihe ja oikeastaan muillekin läheisille ja sukulaisille. Mutta itselle se ei ollut pelkästään ilonaihe, koska ne oireet ei hävinneet yhtään mihinkään. Ne jatku, niitä tuli lisää ja ne paheni. Eli semmoinen paradoksi siinä, että hyvä ettei löytynyt mitään henkeä uhkaavaa, mutta entäs nyt sitten, että se ei ollut niin mustavalkoista kuin se ehkä luulisi olevan. Harvinaissairauksien tunnistaminen yleislääkärille on erittäin haastavaa, ihan siinä missä kaikille muillekin lääkäreille. Syy siihen on se, että ne on niin monitahoisia sairauksia. Siellä on niin paljon erilaisia oireita, miten ne voi esiintyä, ja niitä on tuhansia erilaisia ja niitä löytyy lisää vieläkin. Harvinaissairauksista ennen kuin niihin edetään, on tärkeää myöskin muistaa, että yleisillä taudeilla on harvinaisia muotoja, erilaisia oireita kuin mitä oppikirja opettaa. Ja se sitten taas vaatii semmoista hyvää silmää, milloin mikäkin oire on jostain taudista lähtöisin, joka on jo tiedossa, ja mikä voi olla joku yleinen oire jostain yleisestä taudista. Mikä oire on sellainen, mikä voisi sopia esimerkiksi vaikkapa syöpään, koska syöpäkin lukeutuu yleisiin tauteihin. Ja ennen kuin harvinaisia kannattaa edes miettiä, niin on hyvä miettiä erityisesti sitä syöpää ja muita tämmöisiä hengenvaarallisia, henkeä uhkaavia sairauksia. Internet on kauhean hyvä tiedon lähde, mutta siinä täytyy olla varsinkin tämmöisissä asioissa hyvin tiukka seula. Siellä on kauheasti tietoa, mutta se laatu vaihtelee todella paljon. Siellä voi olla tosi väärää tietoa, tosi hyvää tietoa ja sitten semmoista tietoa, mikä ei ehkä itselle merkitse mitään, vaikka siinä onkin joku tämmöinen totuuden siemen. Jokaisen yleislääkärin täytyy tietää harvinaissairauksista. Erityisesti se, että kukaan ei hallitse niitä kaikkia. Ei voi hallita niitä kaikkia. Niitä on liian monta ja niitä tulee koko ajan lisää. Ei kovin tiheään tahtiin, mutta lisää tulee kuitenkin. Moniammatillisuus on tärkeä osa harvinaissairauksien diagnostiikkaa ja hoitoa, eli ei tarvitse eikä pidä jäädä yksin. Mitä muuta täytyy tietää? Erityisesti se, että he ovat potilasryhmä, joka tarvitsee paljon terveyspalveluita, mutta eivät hyödy niistä, koska ne ei ole kohdennettuja. Ei tiedetä, mistä on kyse, niin ei osata tarjota oikeita palveluita. Harvinaissairauksiin ei välttämättä ole aina hoitoa, mutta jos hoito on, niin hyvin harvoin sitä saa ilman diagnoosia. Ja
diagnoosi, vaikka ei johtaisikaan hoitoon, voi olla sille harvinaissairaalle elämää mullistava asia. Voi määrittää elämän laadun siitä eteenpäin, hyvässä ja pahassa.